minuutin kuluttua. Neljäkymmentäviisi sekuntia. Kolmekymmentä. Viisitoista. Seuraavaksi ratkeaa Ruuna Ruhtinas, vuosimallia 2021, MT-ravinettiyhteistyökumppanina. Lähtöauto starttaa ja siivekkeen taakse. Yksi nopsan vauhti, kaksi aatsi, kolme pertturi, neljä polara, viisi perusliksa, kuusi hissun turbo, seitsemän Don Viikin, kahdeksan UR Faxe, yhdeksän Björylän Paroni, eilinen kakkonen, kymmenen Haugli Expressen, 11 Mustamani ja eilinen ykkönen, 12 Stallone. Lähtölinjaan matkaa 100 metriä. Lähtö on hyväksytty. Laukkaa yksi nopsan vauhti. Alussa jäävät hieman 10 Haugli Expressen, 11 Mustamani. Ja kamppailu Ruhtinaan tittelistä on kiivasta. Kaksi aatsi on keula paikalla. Laukkaa 4 Polara sen kupeelta. Eiliseen tapaan Polara lipeä laukalle. Johtavaa aatsia varjostaa 9 Pyörylän Paroni. Ja toista rataa tulee 3 Pertturi. Kolmannella 6 hissun turbo. Pääsee laskeutumaan nyt toiseen ulos. Kolmas sisällä. Sieltä löytyy 5 perusliksa, hylätään 4 Polara, Antti Tupamäki syydä pitkä laukka. Kaksinkertaiselle Ruuna Ruhtinaalle, Polaralle käy tänään samoin kuin eilenkin, eli hylkäys tulee 21-0, puolikkaan tempo, 3.7 Don Viking ja nyt jo kärjen kupeella. Ja kolmannessa ulkona 12 Stallone, sen kantaan kohoa 8 UR Faxe, seuraavana toista rataa 10 Haukeli Expressen, hänillä tulevat 11 Mustamani, 1 nopsan vauhti ja 3 kiilassa pistellään. 2 aatsi johtaa, 3 Pertturi, ainakin hetken vielä hallitseva Ruuna Ruhtinas toisella ja 3 rataa vyöryttää Ruotsin Ruuna, 7 Don Viking. Pertturi pitää kiinni paikastaan toisella ja 2 aatsi sisällä. Don Viking jyrää 3. johtavan takana, 9 Pyörylän Paroni ja nyt pääsee laskeutumaan 7 Don Viking toiselle. Tonni täyteen ajassa 23.5. 7 Don Viking lyö löylyä numerolle 2 aatsi. Tämä vastaa toisella 3 Pertturi, mutta ei Don Vikingin tuntumassa. Johtavan takana 9 Pyörylän Paroni ja Don Viking mankeloi numeroa 2 aatsi. Seuraavana tulee sisärataa pitkin kolmantena 5 perusliksa ja toista rataa taustalla 6 hissun turbo, 12 Stallone, 8 UR Faxe, 10 Haukeli Expressen, hänillä sisärataa 11 Mustamani, 1 nopsan vauhti. Don Viking eilen 7 eroa kärkeen 3,2 sekuntia, keulan 2 aatsi neljäntenä, 2,0 sekuntia ero Stalloneen, johtavan takana 9 Pyörylän Paroni, joka toisena 0,7 sekuntia ero johtavaan, kolmas sisällä 5 perusliksa kahdeksantena 3,8 sekuntia ero johtavaan ja nyt runtaa kärkeen 7 Don Viikin, kolmannelle kohoa eilinen kolmonen, 6 hissun turbo ero kärkeen 1,0 sekuntia ja johtava Stallone seuraa hissun turboa kolmannella, toisella taipuu 3 Pertturi, se eilen 5, 2,1 sekuntia ero kärkeen, Kirin kolmannelle myöskin 8 UR Faxe, joka kuudentena 2,2 sekuntia ero kärkeen. Kolmatta kiertää 10 Haukeli Expressen, joka kymmenentenä 5,8 sekuntia ero kärkeen. Hännillä 11 Mustamani, joka ulkona kokonaiskisasta ja toisella 1 nopsan vauhti, joka yhdeksäntenä 4,4 sekuntia ero kärkeen. 7 Don Viking johtaa selvästi. Johtaa toistakymmentä metriä. Numero on 2 aatsi nähden. Toinen 1026,5 ja sitten saa vapaata rataa 12 Stallone. Pyörä pyörii. Maisema vaihtuu. Stallone tavoittaa numero 7.
7 Don Viking iskee aivan iholle. Vahvasti kirii 10 Haukeli Expressen, toista rataa 6 Hissun Turbo ja 12 Stallone hiostaa numeroa 7 Don Viking, joka puolustautuu. 10 Haukeli Expressen on tullut toiseen ulos, laukkaa 2 Jaatsi. Kolmatta rataa kiertää 5 Perusliksa ja sen perässä 9 Pyörylän Paroni, joka on päässyt satimesta pois suuntaan 4. 12 Stallone on siirtynyt kärkeen. Don Viking antautuu. Hyvin kirii 10 Haukeli Expressen. Se on toisena. Kolmantena 9 Pyörylän Paroni. Arvoisa yleisö, Stallone näyttää muille muskeleitaan. Iikka Nurmonen putsaa palkintopöydän. Ruuna Ruhtinas 2021. Se on Stallone! Kaksikymmentä kahdeksan nolla viimeinen 500.